Täs vittua toi heijät. Ne käyn peittaa. Tossa ois tää... Me vähän pois. Mulla on spellit CD-llä ite. Tinu. Oikein on tulos. Mä saan tulla kuolla. Mun pitää teleppois. Mä telesin vittu. No jostain tämmösen. Te ootte ihan kuollut siinä kohtaa. Täällä on DK. Sifla tappaa yksi DK. Sifla teki vihu hymmen tältä makee. Sifla tekee oikeeta makee. Tino tulee teleen kanssa. Ois paakka. Loppumaan. Jos otais ahkana, kuolis kaikki. Swappi. Ei mana. Ei mana. Ih. Juokse Sifla pois. Mä uhraan. Ei kukaan ota. Kombo! Mä oon tulos. Mä haluan kyllä mennä hinnään. Mäkin tuu ihan just takia. Tää vittua tuolla tapahtuu. Tää on meidän spotti. Tää on se meidän spotti. Täällä on Peke Shadow amulotissa.